No niin, saatiin kamerat tulille. En tiedä tuleeko tästä kuvaamista mitään. Välillä tää jotenkin noita pätkiä ei tykkää sitten editoida, mutta kuranehan tää pyörä on, niin nyt tuli ostettua sitten lokarit. Tommoset First Gearin. Ei toi oo peltiä, se on jotain alumiinimuoviseossysteemiä. Niin. Tää etupää ei sillä lailla roiski, mutta pistetään siihenkin nyt loksu sitten. Ei noin saatana muovilirvakkeet oikein on mistään kotoisin. Pistetään kunnon logarit, niin ei tarvitse sitten märässä, taikka märkänä polkee, märässä voi polkee. Joo, no takaloksu olisi siellä paikallaan. Tässä ei oikeastaan. Se meni suht kivuttomasti. Ainoa tämmönen kipupaikka oli täällä. Täällä nurkassa niin jouduin tekemään tämmösen patentin. Elikkä toi vähän sitä ulos tommosella ruuvilla, niin se ei ota silloin tohon jarrusatulaan toi Aisa. Niin. Etupäätä en ole vielä laittanut, mutta sen verran vähän mallailin sinne, että täällä on sama homma, mutta se menee tommosella, mä tein taitoin sormilla tohon mutkan, niin se ohittaa toi Aisa, ohittaa to satulan sieltä. Jep, ei mitään, mä alan kiristeleen tota etuloksua, niin katsotaan kuinka se istuu. Ensimmäistä kertaa pistän nyt, kun mulla on tämmönen laukku, niin mähän pistän tänne varasisurin. Sitten siellä on pari rengasrautaa ja sitten tämmönen vähän elämää nähnyt multituuli. Tää on mun ensimmäisiä työkaluhankintoja. Tää on noin, jos mä sanoisin, että mä oon niinku 14-13-vuotiaaseen asti polkupyöräillyt. Niin tää saattaa olla jopa 20 vuotta vanha. No, en tiedä, kyllä vaikea sit on arvioida, mutta saattaa olla. Kuvaakohan tää vielä, kun tää tippu tonne glykoliastiaan tää kamera. Tai ei nyt glykoliastiaan, vaan tonne no, siis mitä jäähdytin nestön nykypäivänä sitten on. Sinne tippu. No, täytyy kotona putsata mikroliinalla. Mutta kyllä on pahaa ruosteeseen päässyt viime lenkin jälkeen. Noi, mähän unohdin kato rasvata noi ketjut. Mutta tota, unohdin ne rasvata, kun mä laitoin ne siihen, mutta ei toi pieni pintaruoste siinä nyt mitään meinaa. Mä pistän tämmöstä RVS:n tota Chain lupee. En tiedä onko tää mistään kotoisin, mutta pistetään nyt sitä sitten tota. Milläs mä edes saisin nää sillä lailla, että tekin. Ai niin, mun piti lyhentää noita ketjuja. Lyhentäisinkö mä ennen rasvoista? Ehkä mä lyhennän niitä ennen rasvoista. Joo, tossa on vähän, meillä on saanut tuossa pihalla tuulee ja kaikkea, niin mä tulin tähän autoon pitään tosta sitten tosta lokariasiasta, niin hyvin toimii, ei tullut kuraa mihinkään ja näin, ja ne toimii hyvin, mutta se mikä tossa tuli, niin tota huomasin tossa, nyt kun mulla on toi puhelimessa tuommoinen pyöräilyohjelma, mistä näkee keskinopeudet ja tämmöset ja näin, niin tota mutta oli huomattava tuossa, kun mä kävin kokeilemaan. Mitäs mä nyt tosta kävin viimeksi kokeilemaan? Jotain mä nyt taas sille tein ja kävin viimeksi kokeilemaan ja heitin tuossa lenkiin. Ja tuntui, että tulee niin perkeleen kevyesti siinä. Ja nyt kun ajoin tuossa sitten, niin tota, että niin kuin heti alkumatkasta tuntui, että ei jumalauta, tää pyörä ei kulje. Ja kauhean vastatuuli. Ja no olihan se kauhean se vastatuuli. Ja sitten tota niin, no mä olin sitten tuolla, mä käyn S-Marketilla kahvilla tuo Ylöjärven sitten taas tuo toisessa päässä ja mä löin sitten sieltä lähteissä tota sen mittarin päälle, mutta katsotaan, että kuinka helvetin hiljaa tää kulkee, kun ei tää nyt tunnu kulkevan tää pyörä.
Niin nyt sitten kun tulin takaisin, niin se takaisin tulomatka oli yhtä pitkä kuin viimeksi se pikkulenkki. Niin olin kuitenkin sitten, vaikka tuntui, että ei jumalauta, ei tää kulje, niin olin silti kuitenkin tullut kovempaa. Että kyllä toi vastatuuli tekee niinku, se tekee semmosen tota... No kyllähän se niinku vastatuuli on vastatuuli, mutta tota, se tekee semmosen jonkun henkisenkin olon siihen, että ei vittu tää, ei vaan etene tää matka. Vaikka sitten loppuviimen täällä katsottuna, niin se oli mennyt paljon kovempaa kuin se viimeksi matka, joka tuntui taas, että se menee niin kevyesti. Niin, ei siitä voi itteensä luottaa tällä aloittelijana, että siinä mielessä tuommoinen mittari voisi olla sillä lailla hyvä, että opettelisi pitää jonkun kevyen nopeuden siinä, että se ei menisi niin väkinäiseksi se ajaminen sitten. Niin. Taka en minä tiedä, saatana. Mä en tiedä nyt, että toimiiko se kamera vai eikö se toimi vai... Mutta tota... Joo. Kuvakko on nyt siinä. Katotaas kuinka tää onnistuu tää. Elikkä tota... Öljynvaihtoastian teko. Hän lähtee siitä, että tehdään tämä valutusastia. Tällään itteensä päin ei saisi koskaan vetää, mutta... Eikä varsinkaan peukaloa päin, kun... Mitenköhän mä suorittaisin tän niin, että mä tekisin tän vähän niinku ohjeitten mukaan, kun... Joku siellä mua on syyllistänyt siitä, että mä opetan lapsille huonoja tapoja, mutta... Kyllä se tota on vanhemmista kiinni, että mitä sitä saa kattella. On sitä... Paljon pahempiakin kaikkia pilluversekanavia siellä interwebissä, että tota... Kattokaa sen mukaan sitten sitä asiata. Pitäisikö me keskelle kuvaa tää? Jos näkisitte nyt tän mun kuvaussetupin, niin sittenpähän näkisitte tämänkin kuvaussetupin. Ui, kattokaa. Tähän käy vähän helpommaksi. Lasketaan sen toi vaikka tohon. Eihän tää olisi tarvinnut tämmöstä... Jaa, tää on irtonainen tääkin astia. Tosta sitten fratin läpitten vaan niin tota... Perlingo. Polttonesteeksi. Joo, ei kai siinä on muuta kuin uudet öljyt sisään ja... Joo, no tehdään vähän tässä ranujen poristessa tämmöstä vlogia sitten vaikka, niin... Tähän Sony-kameraan mä oon tilannut mikin, taikka siis mä tilasin tämmösen solmiomikin. Totta. Solmiomikin, niin. Niin, saan nähdä mitenkä se toimii, kun mä laitan sen siihen kameran päälle. Perlingo-remppaa pitäis tehdä ja Mersua katsastuskuntoon. Mä oon miettinyt, että pitäisikö mun tehdä sitten Marilynniä leimakuntoon ohjelmasarja seuraavaksi. Vai mitä pitäis tehdä? Ja sitten pyörien kanssa pitäis, eli mitään kaikkea ei millään kerkiä perkeles viäköön. Sitten mä mietin sitä Pirkkojen Vanteen, että mä täällä maalotan ne ihan vaan mustaksi, koska mulla ei varmaan aika riitannut alkaa kikkaileen. Valitettavasti. Mutta. Saan nyt nähdä, että mitä tässä keksii sitten. Ja sitten niin, mä peruin kesälomani, koska se oli sillä lailla kuumaan aikaan, niin. Mutta kyllä tässä nyt jotain, mitäs mulla oli vielä sitten asialla tässä, asian päällä, tässä oli asian päällä. Tää on ollut tää Sony kyllä niinku, tää on aivan ykköskamera ton kokonsa puolesta, että sen pystyy vaan ottaa rintataskusta ja ruveta kuvailemaan ja näin, että se on niin pieni tämmönen, ihan pikkainen. Mutta niin oon miettinyt sitä, että hankkisko semmosen, kun tää on nyt 100, mikä malli merkinnältään satku, ja sitten tästä seuraava on 200, mikä ei... Me ilmeisesti ainakaan eteenpäin kuvalaatunsa puolesta. Mä voisin tähän kameraan vielä kokeilla sitä
Pro-asetusta, ja mä sain semmoisen kortin, mikä suostuu sinne, tai mille suostuu tallentaa sillä Prolla. Tai sitten mä hankin semmoisen tonnisen kameran tohon Sonyin, eli vastaava kuin tämä, mutta tonninen, niin tota, joo. Semmosia nyt on täällä näin, täällä paistellaan tota ranskalaisia ja sen semmoista, niin ei mitään muuta kuin kato, se autohomma vaatii sähköä mulle tonne, että nyt mennään takaisin siihen ohjelmatulevaisuuteen, niin täytyy vähän maan sulaa, että mä saan kaivettua sähköt sinne tontille, niin tota niin sitten ruvetaan tekemään autojuttuja, mutta siihen asti ne on vähän autojutut vähän jäissä ja puissa. Jotain saattaa tulla. Hei!